On ollut uskomaton reissu. Ratsastettu korkeimmilla huipuilla ja syvimmissä laaksoissa. Mut edelleen ollaan hengissä. Tuntuu, että kaikki on nähty. Tää elämä on nielassu mut kokonaan. Ja kaikki muu on jäänyt paitsioon. Välillä tekee mieli vaan huutaa. Vaikka viitta on alkanut painamaan, niin päällimmäisenä on kiitollisuus. En kadu mitään, en vaihtais mitään. Nyt on tullut aika väistyä syrjään. Antaa tilaa, tehdä tilaa ja sammuttaa valot.